Käsikirjoitusten asiantuntija Syd Field totesi aikanaan, että tärkeintä ennen kirjoitustyön aloittamista on tietää tarinasi loppu. Ethän oikeassakaan elämässä voi suunnitella matkaasi, ellei tiedä määränpäätä. Toisin kuin elokuvaa, elämää ei voi käsikirjoittaa etukäteen. Parhaimmatkin suunnitelmat voivat kaatua yllätyksiin tai vauhtisokeuteen. Seuraavaksi kerromme teille suunnittelemattoman matkan aloituksesta ja eksymisestä pitkälle polulle. Kontaktisarja tuntui opiskelun rinnalla innostavalta hankkeelta, joka tarjosi pakopaikan muuten niin kahlitsevista kouluprojekteista. Onnistuneen kuulustelun jälkeen ymmärsin, että se oli tehty ammattimaisemmin kuin 2 aiempaa kontaktilyhytelokuvaani. Tekemisen taso oli selvästi noussut alkuperäisiin verrattuna. Siksi päätin poistaa ne elokuvasarjasta ja 3. osaksi tarkoitettua kuulustelua alettiin pitämään tarinan ensimmäisenä osana. Aleksi sai valmiiksi seuraavan osan käsikirjoituksen, joka kantoi nyt nimeä Kontakti Syndikaatti. Tarina oli hyvin etenevää ja juonivetoista jännäriä, mutta se oli silmiinpistävän laaja sekä tuotannollisesti hankala, koska lokaatioita oli paljon. Kuulustelun käsikirjoitus oli ollut 13 sivua, kun taas uuden syndikaatin sivumäärä oli 32 sivua. Halusin yksinkertaistaa juonta, koska halusin pitää tuotannon realistisena. Aleksi pilkkoi käsikirjoituksen tämän jälkeen 4 pienempään osaan, mutta muutoksista huolimatta tarina oli yhä tuotannollisesti mahdoton. Vuoden 2010 lopulla olimme kirjoittaneet itsemme umpikujaan. Aleksi ehdotti, että minun pitäisi kirjoittaa itse. Mieltäni kalvoi ajatus siitä, että kaikki, mitä olimme tehneet projektin eteen, oli ollut turhaa. Vuoden 2011 alussa kontaktisarja oli jäissä ja kouluprojektit vyöryivät niskaani. Opintolinjallani koitti intensiivinen tyylilajikurssi, jossa minulle lankesi tehtäväksi komedia. Ohjasin Meksikoon sijoittuvan timanttiryöstöelokuvan, jossa päähenkilön kaksoisolento herätti koomisia väärinkäsityksiä. Lopputuloksena Meksiko oli lapsellinen lyhytelokuva, eikä edes hauska. Iris, tuo sen timantti. Kaveri käy! Vettä niin perkeleesti. Käsissäni oli jälleen yksi intohimoton kouluprojekti, jota olin puskenut eteenpäin ilman iloa tekemisen vapaudesta. Turhautumiseni kasvaessa lähdimme opiskeluporukalla Tampereen elokuvajuhlille. Yhtenä yönä kaupungilla löin nyrkkini terästolppaan. Seuraavana aamuna ensiavussa sain tietää, että olin murtanut käteni. Keväällä koulussa alkoi filmikurssi. Aihe oli tällä kertaa vapaa ja kirjoitin murtuneen käteni inspiroimana käsikirjoituksen, jossa halvaantunut hurjapää joutui kohtaamaan uuden rajoittuneen elämänsä. Kuvasimme 16-milliselle filmille ja joka otto sekä kuva harjoiteltiin tarkasti ennen varsinaista kuvaamista. Yksinkertainen, mutta haastava projekti nimeltään Siipirikko oli ankean vaiheen jälkeen toivoa herättävä elokuva. Ajanjakso tämän filmikurssin parissa muodostui itselleni yhdeksi antoisimmista harjoituksista koko kouluaikana. Tästä inspiroituneena kirjoitin kuulustelulle jatkotarinan, joka sisälsi lainauksia Aleksin alkuperäisistä käsikirjoituksista, mutta samalla suoraviivaistin tarinaa sekä vähensin lokaatioita. Monien vaiheiden jälkeen tarinasta muodostui Musta lähetti -trilogia. Jokaisessa elokuvassa oli nyt eri päähenkilö sekä näkökulma.
Kontaktisarja oli taas liikkeellä. En ajatellut, miten tarina päättyisi. Tärkeintä oli, että synkän vaiheen jälkeen palo omaan elokuvan tekoon oli jälleen syttynyt. Syksyllä löysin Ilkon vanhan huvilan Kangasalta, joka sopi idyllisten huvilatakaumien näyttämöksi. Pyynikin trikolta taas löysin tyhjän toimistokerroksen, joka oli ideaali lokaatio poliisilaitokseksi. Vuokrasin koko kerroksen muutamaksi viikoksi marras-joulukuun vaihteeseen. 4. vuosikurssilla oli tarkoitus tehdä 3 lopputyöelokuvaa, ja ne olivat samalla koko opiskeluiden huipennus. Alun perin oli sovittu, että minä ohjaisin omani viimeisenä vuoden 2012 alkupuolella. Tämä mielessäni oli Mustan lähetin esituotanto täydessä käynnissä. Olin aikeissa kysyä myös koulun valokalustoa lainaan. 8 ensimmäinen. Kuvaaminen alkoi syyskuun lopulla, jossa näimme myös Mälkiän vaimon ensimmäistä kertaa. Tämä aloitti nyt virallisesti sarjan kuvausvaiheen, jonka kestoa ei oltu määritelty. Kun palasin Tampereelta Lahteen seuraaviin lopputyöpalavereihin, tapahtui pahin mahdollinen. Kävi ilmi, että olin ainut, jolla oli valmis käsikirjoitus olemassa. Järjestys vaihtui niin, että minun ryhmäni lopputyö kuvattaisiin ensimmäisenä ennen vuoden vaihdetta. Viikko Pyynikin kuvausteni jälkeen. En uskonut, että omia koulun ulkopuolisia hankkeita katsottaisiin hyvällä, ja vielä näin lähellä lopputyötä. Päätin olla hiljaa omista kuvauksistani. Edessä oli nyt 2 eri tuotantoa 2 eri kaupungissa. Ja sitten me ollaan tehty tänne tämmönen Lahdessa alkoi lopputyön esituotanto, ja samalla Tampereella poliisilaitoksen lavastaminen. Viikkojen uurastuksen jälkeen toimistokerros oli muuttunut 60-luvun poliisilaitokseksi, viimeisintä yksityiskohtaa myöden. Ensimmäiset kuvaukset olivat ajoitettu viikon lopulle ja työryhmä lähti Lahdesta liikkeelle edeltävänä perjantai-iltana. He saapuivat Tampereelle mukanaan koulumme valokalusto. Työryhmä koostui pääasiassa Lahden sekä TTV:n opiskelijoista. Tuolta puolta huonetta. Pyynikillä poliisilaitossettien lisäksi meillä oli rakennettuna tuotannon toimisto, catering-tila, huone valokalustolle ja erilliset tilat kamera- ja äänikalustolle, puvustukselle sekä rekvisiitalle. Minä ja osa työryhmäläisistä majoituimme jäljelle jääneisiin huoneisiin. Ensimmäinen kuvauspäivä alkoi. Paikalle tuli myös Asko, joka otti Mälkiän roolin jo rutiininomaisesti haltuunsa. Käy. Oli huikeaa päästä taas tekemään, ja lokaatio muodostikin pian hämärän ja savun täyttämän kuplan, jonka ympärillä ei ollut muuta. Vain me tekemässä kontaktia. Näissä kuvauksissa esiteltiin uusi hahmo, poliisipäällikkö Taisto Paastamoinen, jota esitti näyttelijä Raimo Grönberg. Pitihän se arvata. Paikalle tuli myös Jori Halttunen, joka uusi hauskan roolinsa toimittaja Veikko Forssina. Hyvää yötä. Nukkukaa rauhassa. Poliisi valvoo. Pienen tauon jälkeen tulin ihan mielelläni kuvauksiin uudistamaan poliisin roolini. Minun virallisen valituksen työskentelystäsi. Saadaanko mä mies voi pistää ton lappus? Vaikka mittakaava tuotannossa oli kasvanut jälleen lähes kaiken osalta, niin jotenkin tuntui, että kaikki ei ollut yhtä kohdallaan kuin kuulustelussa. Todistajan kuollut. Kuvausaikataulut venyi paljon, useassa asiassa jouduttiin oikomaan laadullisesti ja kiire tuntui vähän joka paikassa. Olimme aikatauluttaneet 4 kuvauspäivää, jonka jälkeen oli välissä lyhyt tauko. Koko tuon ajan koulun valokalusto oli meillä Pyynikillä. Ollessani Tampereella sain yhtäkkiä soiton Lahdesta. Muotoiluinstituutissa oli saatu tietää kuvauksistani. Ja asiasta oltiin pitämässä myös kiireellinen osaston kokous. Olinhan ottanut luvatta koulun kalustoa ja työryhmäläisiäkin oli tullut kuvauksiin oppituntien sijaan.
Havahduin ajatukseen, että lopputyöni peruttaisiin ja saisin lähtöpassit koulusta. Soitin pitkän puhelun vastuuopettajalleni ja sain asian lopulta selvitettyä. Sillä lupauksella, että kysyisin luvan jatkossa. Jatkoimme kuvauksia, mutta jälkeenpäin kuulin, että yksi vuosikurssi oli saanut huudot kuvausteni takia. Vaiherikkaan loppuvuoden jälkeen mustalähettikuvaukset päättyivät tältä erää. Vaikka materiaali oli kertynyt yli 7 tuntia, oli trilogia edelleen kesken. Olin kuitenkin vetänyt läpi haastavat kuvaukset keinoista välittämättä, ja se nosti haluani tehdä lisää. Mieleeni palasi aiempi päätökseni pyyhkiä 2 ensimmäistä lyhytelokuvaa sarjasta pois. Koska kuulustelu oli alun perin tehty jatko-osana, tarvitsi sarja paremman aloituksen. Ennen vuoden vaihdetta ilmoitin työryhmäläisille, että teemme tulevana vuonna jatko-osien rinnalla sarjalle uuden ensimmäisen osan, niin sanotun pilotin, joka kantoi pelkistetysti nimeä Kontakti. Pyynikin kuvausten jälkeen jäin pohtimaan, kuinka Toni hoitaisi sarjan tuotannon jatkossa. Lahden koulussa käytiin jo vuosikurssin viimeistä vuotta, ja työryhmä oli kuitenkin koostunut pääasiassa sen opiskelijoista. Eikä Kontaktin kokonaistarinalle ollut vieläkään selvillä minkäänlaista loppua. Tiedostin, että käsissäni oli massiivinen hanke, mutta kaikesta laajuudestaan huolimatta projekti eteni, ja mikä tärkeintä, sitä oli inspiroivaa tehdä. Vaikka olin ajautunut konfliktiin kouluni kanssa, sisimmässäni oli herännyt tunne. Mikään tai kukaan ei tulisi pysäyttämään minua. Järjestin veljenpoikani Tero Paastamoisen sekä ylikonstaapeli Paavolan. Etsimään. Mitä teit siellä? Kun mä saan sen kiinni, niin mä tapasin.